1. Jos sä sanoit banaani, niin sä putosit pelistä pois. Okei, seuraavana meillä on videopeli, eli ihan mikä vaan videopeli. Mikä tulee mieleen? Ja taas pitää olla nopea. Onko sä valmis? 3, 2, 1. Jos sä sanoit Minecraft, niin sä putosit pelistä pois. Sitten joku asia, mitä voi juoda. Äläkä sano sitä, mä tiedän minkä sä meinaat sanoa. Noniin, nopeita vastauksia. Jos sä sanoit desi, niin valitettavasti sä putosit pelistä pois. Seuraavaksi joku numero 1 ja 10 väliltä. Ihan mikä vaan numero 1 ja 10 väliltä. Tää on jo aika vaikea. Mä oon valinnut tänne numero 7. Jos sä sanoit 7, niin mulla on huonoja uutisia sulle pelistä pois. Ja viimeisenä numero 5, eli joku viikonpäivä. Tässäkin on 7 vaihtoehtoa, kannattaa valita viisaasti. Älä ajattele sitä samaa. Mä vastasin tiistai. Kommentoi tää emoji, jos sä pääsit tän loppuun asti.